Moikka kaikki! Ja tässä videossa mä pelaan Steal Brainrotia. Joo. Mä en nyt tehnyt kovin paljon rebootia. Miksi mä ostin Taserin? ...27 minuutin päässä mä teen jonkun myös toisen videon. Part 2 tästä. Mä lupaan sen. Mä teen part 2 Steal Brainrotissa. Siis mä arvon tämän. Se oli tralala. Mä unohin. Voi himputti. Pitäisikö sellata school? Mä en kovin tykkää schoolista. Ja täällä on mun paras Brainroti. 53 billiä jo. Lavakka, Chaco, Linternito. Tämä ehkä arvon. Ehkä. Joo. Tilatkaa kanava, please. Niin heti kun on 100 seuraajaa, niin live streami. Mulla on ihan hullu peissi. Kyllä näitä gloorboja tulee aika paljon. Mä tarttisin näitä seuraavaa rebootiin. Mutta mä voin hankkia vielä ne taas. Mä yritän hankkia omat reboot, kun mä oon yhden kaverin reboot. Ei oo jaksanut hankkia Robuxia vieläkään tarpeen. Kun mä oon kirjautunut Roblox-tilille mun vanhalla akkontilla. Sen takia mä en voi ottaa Robuxia, koska mä en osaa muuten. Kun mä muistan mun Google-tiliä sanoa. Mutta muistan mä silti sen emailin. Niin mä en voi ottaa Robuxia, joten mun vanhemman pitää ostaa se, joten mä maksan sille käteisellä sen. Sitten kun se on ostanut sen. Niin se toimii se treidi. Katsokaa. Wire hyppy. Crapper. Joo, siis mä arvon ehkä myös tuon 2 piste. Mä arvon kaikki mun schoolit. School. Ja toisen school. Nää on hulluja. Seuratkaa Elgeeliä. Hänellä on jo kohta 100 tilaajaa kai. Onko sillä jo 100 tilaajaa kohta? Miksi mä sanoin, että seuratkaa Elgeeliä? Toivottavasti Elgeeli mainostaa mua. Mä kerron Elgeelille, että mainostaa mua. Se on mun kaveri. Sen mä voin jo kertoa. Vitsi bugaa, mikä netti? En mä näytä nettiä. Joku häkkäri kattoo tätä ja sitten pöllii mun. Sitten ottaa mun netin. Ottaa tän meidän kodin netin.